Suomi kohtaa huomenna historiallisessa jääkiekko-ottelussa Viron. Edellisen kerran maat pelasivat vastakkain vuonna 1939. 3 keskinäisestä ottelusta Virolla on 1 voitto Suomen 2 vastaan. Mitä se match tähendab Eesti hokile ja missuguseid ootusi teil on? No kindlasti üks suur hokipäev, et see on, võiks isegi öelda, et ajalooline hokipäev, et nii palju aega on möödas, kui Eesti viimast korda mängis Soome nii-öelda A-koondise tasemel, et suur päev ja me ootame muidugi head jäähokit, head lahingut. See on üks võimalus näidata Eesti publikule tõelist jäähokit, et mis see tegelikult on ja kus me oleme, selgelt tuua välja need jooned, mis meil puudu on ja sealt ka õppida. Virolle ottelu on harjoitusta kevään maailmanmestaruuskisoihin. Se pelaa kisoja 2 sarjaporrasta Suomea alempana. Viro kohtaa kotikisoissaan Israelin, Islannin, Uuden-Seelannin, Kiinan ja Romanian. Noustakseen sarjaporrasta ylemmäs Viro hankki valmennuskaksikon Suomesta. Päävalmentajana on IFK:n ja Lukon entinen valmentaja Ispo Lehkonen, joka päätyönään valmentaa Mestiksessä pelaavaa KK:ta. Ropposen Jukka soitti ja ilmoitti, että täällä päässä on ihmiset olisi innokkaita viemään kotikisat laadukkaasti läpi, että löytyykö aikaa. Ja kyllä mä niin extreme-kaveri on, että mä ajattelen, että mikä ettei. Kakkosvalmentaja Jukka Ropponen vastaa maalivahtien valmennuksesta. Maajoukkuevalmennuksen lisäksi kaksikko jakaa myös valmennustietoa. Kaksikko antaa Virolle veljesapua ilman palkkaa. My job is a coach. Coach. I'm coach. I don't give a shit about those refs. Okay. I don't care. It doesn't matter. They just come and blow the whistle the whole goddamn game. That's their job. I don't go there and what's your stats? Tällä kaudella Viron jääkiekkoliigassa pelattiin koko ajan mitalipelejä. Sarjan jumboksi jäänyt palkittiin pronssilla, koska joukkueita oli vain 3. Taitoahan hirveästi on ja sitten pelitapasysteemi, niin sitä ei ole. Että täällä on ihan artistien luvattu maa, että ne painaa milloin mitäkin. Että väriä ei puutu. Että jos haluaa nähdä old time hockey, niin kannattaa tulla tänne katsoa. Kato nyt tää, joka tulee noin. Intohimo on valtava ja sit lähtee tosi helposti lapasesta. Milloin tuomarin vika, milloin vastapuolen vika. Milloin kenenkin, milloin yleisön vika, milloin niin tunnekontrolli on 0. Lähtee kyllä tosi nopeasti lapasesta. Mitä sitten tapahtuu? Ai mitä sitten tapahtuu? No sit jaellaan pelikieltoja. Mestaruus meni tänä vuonna Kohtla-Järvellä. Jääkiekon harrastusmahdollisuudet ovat Virossa vähäiset. Pelaajia on vain 1500, joista suurin osa on venäläisiä. Hopealle jäänessä Narvan joukkueessa on myös suomalaisväriä. Totta kai se kirpasee, että kovasti tässä oli tehty töitä ja vielä olisi ollut, niin kuin sanotaan, että jos olisi jatkoajallekin päästy, niin olisi ollut vielä saamat mestaruuteen. 3 kaupungissa on jäähallit ja 1 kaupungissa on niin sanottu tekojää. Et se sinällään tekee aika paljon. Toinen on se, että valtion tukea ei tule penniäkään, eli se tarkoittaa vielä ennestään kaventaa sitä kapeata tasoa. Mutta sitten taas kun katsotaan kentälle, niin esimerkiksi meillä Maksim Ivanov, hän on ollut Mestis Suomen toiseksi korkeamman sarjan 5. paras pistemies vielä 2000-luvulla. Et se on erittäin kirjava. Siellä voi pelata miehiä, jotka pystyy pelaamaan Mestistä ja sitten siellä sama pelaa kaverit, jotka ei pysty pelaamaan piirisarjaa. Virossa jääkiekko on jäänyt muiden lajien varjoon, toisin kuin sen naapurimaissa. Virolaiset ovat pitäneet lajia pitkään venäläisten pelinä. Uus Eesti põlvkond on tullut peale, aga nad ei ole leidnud seda jäähokit ilmselt, kuna vanematel on see vana endine juurde traditsioon sees, eks ole. Et lapsi tuuakse siis alles jäähokisse Eestis, kui nad enam kusagil umbes mujal ei kõlba. Et siis tuuakse jäähokisse tarvitse, siin on hästi lihtne ja kerge. Purikoiden joukkue kasvattaa pääkaupungin uutta sukupolvea. Joukkue pelaa Suomessa Leijonaliigaa hyvällä menestyksellä. Täällä on potentiaalia. Kyllähän täältä, kun katsotaan kesä- ja talviolympialaisia, niin täältä tulee hirveän hyviä huippu-urheilijoita.
Me ollaan itse asiassa aloitettukin, että nämä entiset pelurit, mikä Sindrekin tässä on ja muutamat muut, niin me ollaan pistetty ne näiden pentujen kanssa, eikä hypätty siihen johonkin B-juniori, A-juniori-ikään, vaan ollaan pistetty ne tänne ihan pentujen mukaan, koska sieltä meidän täytyy nyt kasvattaa se uusi sukupolvi tänne ja se määrä saada riittävän isoksi. Lehkonen haluaa muuttaa pelaajien asennetta lajia kohtaan ammattimaisemmaksi. Hän tietää, miksi Viro ei onnistunut nousemaan B-sarjaan viime vuonna. Se on julkinen sanaisuus. Nämä hörppäs kisapaikkansa ja me tehtiin heti päivästä numero 1, kun mä astuin tänne näin, että meillä on täysin tipaton kisaviikko. Ja meillä oli muutama harjoittelu tossa ja muutama koitti kepillä jäillä, ne lähti saman tien kotia. Ei tää sen vaikeampaa ole. Mutta miten käy huomisessa ottelussa? Mä arvan, että 5-2. Kun pöytät. Some. Ei muuta kuin leijonat voittoon. Hyvä Suomi ja hyvä Viro. Just. Niin. Näissä tunnelmissa tänään ajankohtaisessa kakkosessa ja